Non muore sotto il cagre, se kyllä fideltaa, se tervetuloa jälleen tänne mummo. Eikö muminaan pari, kyllä. Ja meillä on tänään taas vieraanamme... Kakao pissa. Kakka. Liisa. Sissi. Pentti. Kuka menee huonommaksi. Aina menee huonoaksi. Mutta joo, tosiaan, meillähän jää viime osan lopussa toi portaalin rakentaminen kesken, ylipäätänsä tämän talon rakentamisen aloittamisen jatkaminen kesken. Mutta joo, Kaseli, jos taisi heittää koordinaatit tänne. Kyllä, koordinaatteihin, eikö siis? Siis talon aloittamisen jatkaminen. Kyllä, talon aloittamisen jatkaminen, kyllä. Kilioppi. Kilioppi on erittäin täydellinen peruna, kyllä. Mutta joo, lähdetäänkö me tekemään sitä portaalia. Onko obsidiania mukana yhtään? Kaksi. Mulla on 4, joten ei riitä. Ei huono. Miten toi liittyy tähän? En tiedä. Tossa noin. Hemmetti, pitääkö hakea sitä meidän toiselta vissiin obsidiania? Ellei sulla sitä jossakin arkussa tule löytymään yhtäkkiä mystisesti 3 stäkkiästä. Tuskin tuolla mun talossa on niitä. Nope. Piste avi. No ei tarvitse mitään muita arkoja, okei. Me joudumme menemään takaisin tuonne toiselle talolle. Mehän voidaan raivata se huone, kun mä huomasin, että se on seinän sisällä se alue. Se on niinku, se ei ole ihan sinne spawnin portalin alapuolella, mä katsoin sittenkin, vaan se on sen vieressä. No joo, okei. Se on siinä vieressä, okei. No, me voidaan tässä meidän alustava suunnitelma, että alusta se meidän alue, ja joku hunri tai VP tai joppi tai myppi tai retro tai joku joka haluaa, niin voi viimeistellä se sitä niinkö tyylin mukaiseksi. Meidän ei varmaan kannata tulla niinkö tyyli... Honkona, nää on niinkö valkoutta, sellaisia harmaa vihreitä blokkeja. Me päästään rakentamaan, niin se tulee ruskeita dirttiä ja sitten cobblestoneja siihen sellaiseksi hienoksi yhdistelmäksi. On niin yksi... 1830. Joo. Eli yksi, eli... Ja vähän sinne. Tässä... 8. Ei, 1, 8, 3. Tässä on 30. 30. Hetkinen. Se on tässä. Joo. Ja sitten tuolla allalla päin, jos me lähdetään tarkasti tekemään, mutta se ei vissi ole tosiaan tarpeellista. Eli se portaali olisi aika lailla niinkö, olisiko tästä niinkö TP-tä tänne päin? Eli tähän niinkö obsidiani. Joo. Tosi meidän pitäisi tämä seinä raivata pois tästä. Entäs täällä näin. Tämä muuten menee vähän problemaattiseksi. Pitäisikö meitä sellainen, että... Tehdään tästä niinku tikkat alaspäin, niin sitten siellä kun meillä on enemmän tilaa ilman, että me hajotetaan mitään, mutta älä hakkaa sitä! Hyvä. Mä säikäkin. Jos me tehdään tästä niinku tähän tikkaan, sen on pikkunen huone tuonne alas, missä voisi tikkallakin pitää ylös, tai jotain. Ei täällä ole jotakin valmiiksi. Ei ole tällainen pikkunen luonnon tunneli tai jotain. Tähän voisi tehdä. Eli josko se... Oho, niin, tää netherbrick käy tätä tosi huonolaatuista shaipaa. Menee tosi nopea rikki. Tikkaita. No ei löytyy tikkaa, mutta mulla löytyy puuta, niin siitähän me saadaan helposti. Joo, te crafting table. Joo, ihan pieni hetki. Jos tikkaa tulis kyllä vaikkapa tähän. Tuu tänne alas muuten, mä jätän tänne sen tablein. Joo. Tablein, maybe it's tablein. The fuck. Crafting table. Table, okei, sinne meni mun puut. No ei, kyllä mulla löytyy vielä. Otan tuosta puolistäkkiä näin. Siitä tehdään tikkuja. Kuinka paljon? No, aika reilusti näin. Sitten... Mikä ilmoittaa, se on vaan virustorunti, joka päätti kesken videon, kesken tämän kuvauksen heittää ääni. Tosiaan tehdään vaan näin. Just sopivus hirri tuli tikkaitakin. Yes. Eli tässä olisi meidän tikkaita, olisiko se portaali tulisi vaikkapa... Mitä mieltä, jos tulisi tähän? Oota pieni hetki, mä oon tällä kohdalla. Hei, Pigman veljet, minkä seinä sisältä tekin saavuitte, synnytte tänne? En tiedä, mutta tervetuloa, tila löytyy. Eli tosiaan se portaali, olisiko se, että... Tästä, niinkö tässä olisi se portaali, ja sitten niinkö siitä tullaan suoraan tähän. Joo. Joo, mä heitän obsidianit valmiiksi. Vissi pitäis tehdä... Multa löytyy 2. Joo, oho. Voidaan tehdä se pohja ainakin. Joo, tehdään niinkö... Tähän tuo, sitten niinkö... Eikö se ottaa tähän tuo, ja tuohon tämä. Eikö se ole noin? Jotenkin. Tässähän, tarkoitat, pitikö tässä olla mitä? Piti. Siinä piti olla yksi. Oota. Tässä näin. Joo, sitten piste tuon. Noin, näin. Nyt loppu. Meillä on niinkö tyylin puolet tehtynä. Jes. No, lähdetäänpä metsästämään sitä. Onko sillä rautaa mukana? Ei oo. Onko mulla? Ei oo. No, jos meillähän nyt, kun me ollaan netrissä, niin täällähän voisi ottaa buketillisia kaikkea shaipaa mukaan. Se eiköhän meillä siellä talolla on muutenkin, että
Sinnehän me ollaan menossa. No joo, tehdään niin, että mä käyn katsoa sen kaivokseen, onko siellä obsidiana. Käsä katsoa se yläosa. Niin, paitsi viime kerrallahan siellä oli sitä vettä, me laitettiin sitä sinne ja se on se... me voidaan, niin mä mietin, että se obsidiana olisi ollut valmiiksi, mutta voidaan me niinkin tehdä. Eli tästä, oi perhana, meidän harvoin käytetty portaalimme täällä. Oi, miten mä leijun ilmassa? Mä en leijun ilmassa enää, okei, nyt mä leijun, en leiju. No niin, mä oon tällä lailla, jes. Mä en riskeera. Sinne ylös, joo. Joo. Et riskeeraa tätä tippumista ja kuolemista, sillä siinä voi kuolla. Kyllä. Joo, mä oon tällä kaiuksen luona, katsotaas. Mä menen tonne yläkoon. 2 bugettia, 6. Hetki, hemmetin block of koali, näytät liikaa obsidianilta. Oho. Hemmetin virusta, eikä malva repytees, please. Get over there, get out of my way, näin. Malvarebytes, oikeesti hyvä ilmainen virustointaohjelma teille kaikille. Tai no ei virustointaohjelma, mutta sen viruskannausohjelma, jolla voi poistaa viruksia. Yes. Hashtag. Kellä sellaisia? Mitä ne sellaiset on? Kuka on mitään viruksia poistelee? Nehän on niinku kotta catch them all Pokemon-meningillä. Joo. Niin, tällä oli ne 2 bugettia, otetaan mukka. Onko tää yllällä bugettia yhtään? Mitä muistat? En oo tähän mennessä törmännyt. Okei. Okay. No ota vaan rauta, meillähän pitäis muistakin sitä löytää jonkin verran, niin tehdään vaan lisää suosilla niitä. Mä katson vaan laavaa. Yökalut. Ei. Ei. Yökalu. The fuck. Yökalut. Yes. Yes, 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 wasp, ampiainen. Ampiesteuro on kyllä kuulosta tuolta, mutta pikkuvikoin. Joku toinen ehkä kuulosta. ehkä. Okei, siinä on meidän ensimmäinen piece of obsidian. Jesse, nyt me tarvitaan toinen piece of obsidian. Me saadaan tehtyä se. Ei, mun kaunis miekka, et mene laavaan. Kiitoksia. That was not. Mä teen 2 bukettia itellä. Joo. Siinä on 2 obsidiania. Got the catch them all, virusmon. Okei. Okay. Siinä tulee ensimmäinen blokki, toinen blokki, plakki-blokki. Ei tule plakki-blokki. Screw you! Oho, miksi mä rikkoin tuon kauniin obsidianin? Ei se ollut obsidiania. Tuli graniittia, kyllä graniit. Granaatti omena. Punaista obsidiania, joo. Oliko se granaatti omena? Jotenkin tuli mieleen, että tiedätkö granaatti omena? Granaatti omena. Se on niinku silleen, sä meet jonkin tyyli, se on grenade! Sitten siellä lentää granaatti omena. Pum! Granaatti apple. Grenade apple. Shit. Are the Finns crazy? They are using apple grenades. The fuck, mate? iPhone. The fuck, mate? I don't know. Okei, eli meillä oli 1-2. Mulla oli 4-1-2. Eihän kunnolla kerralla. 1-2. Me tarvitaan vissiin 4 obsidiania vielä. Joo, mulla on 2 pukettia, niin... Joo, käy hakkeen sitä laavaa. Sen pitäisi riittää. Sitten käymään katsomassa, riittääkö. Jos se ei riitä, niin se on well fuck. Me joudutaan uudestaan tulemaan tänne tekemään sitä lisää. Tästä saa 2. Yes, joo, siis me tarvitaan. Mulla on itsellä 2 valmiina. Ah. Jee. Yeah. Se oli huoletonta aikaa. Tuo porkkana ei kyllä näytä laavalle. Ei niin. Se on hetkinen, ehkä se... Meme, what if carrot is Illuminati? The fuck? Ei, tuli vaan mieleen M... Häh? Häh? No. Vaan uiko voi tehdä, okei. Okay. Voi tehdä. Jahas. Mä katson sille the fuck. Okei. Okay. Ei tarvi omia säätöitä. No, hyvä tietää jatkossa myöhemmin. Ehkä tätä... Toimii paremmin. Toimii hiukan paremmin, joo. Nyt. Aika mä lissä. Ei välttämättä tarvitse. Käydään kattoo. Sen pitäis toimia. Ehkä. Tää tehdään nyt kunnolla. Niin jää vähän ylimääräistä. No, siinä tapauksessa ota tuo ja ota tämä. Mä menen heittämään nyt paikalle. Onko sulla Flinta Steelia mukana? Montako ämpäriä sä heitit? 2. Mä sain vaan 1. Sen pitäis olla siellä. Jossakin. En löydä. The fuck? Katsotaas. Sulla on käsi 1 ämpäri. Niin, mulla on 3 ämpäriä. Eikö hetki, niin siinä yhdessä on vettä joo. Ei mitään. vettä, pesen hampaani tällä. En tiedä. Tosimiehet ei käytä lasia, kun pesevät hampaita. Vaan he käyttävät ämpäriä, jossa on vettä. Ja vähän muutakin maitoa. Appelsiinimehua, sitruunaa. Maito. Hyi! Oikeesti. Kuvittelepa, mikä se oli se hieno
Oli joku sellainen hieno kuva, että teikö mikäs petollisi sipsimaku koskaan? No. Sitruuna ja hammas tahan. Hyi saatana. Oi, että kun oikein niinku hampaita, siis tai niinku syöt sitä, hyi! Oikeesti, hyi. Oikein maukasta, hyi. Oikeesti, kaikkea sitä ihmiset keksii. Ja sitä tunnitetaan hakkaa tällä hakulla tuo. Niin, sulla on ollut efficiencyä, lyls. Niin. Katotaas, eli... Obsidian, sitten, jos en ihan väärin muista. Obsidian. Meillä on jonkinnäköinen portaali täällä, nyt pitäisi olla sitä Flint and Steelia. Onko siellä, hei, katsoa, onko siellä meidän baseissa tai siellä paikassa. Mutta tänne kaivokselle mulla on. Hyi, tästä valuu kusta katon läpi. Hyi, perhana. Mitä? Hyi, jotakin keltaista tippui tuon katon läpi. Hyi. Big man, teillä on vessatkin tollasia hommia varten. Hyi, ei sitä tarvitse graniittia heittää. Oikeesti. Hei, kato, Joppi pisti kuvaan. Oi, että mä pistit tää... Hyi, perhana! No. Eikö Ben & Jerry's toothpaste and orange juice? Eli siis appelsiinimehua ja hammas tahana jäätelön. Hyi! Hitto, mä taisin rikkoa se Infinite Water Source. How dare you! I will hunt you down. And I will make you repair it. Tota... Täytyy korjata se sitten. No, korjaa sen myöhemmin. Tota, löytyykö Flint and Steelia? Tuu vasta, mä tuun sinne. Joo, mä tarvii 2 ämpäriä vaan vettä, niin... Hetkinen, mä kan kattoo Hanen ja Retroitarin kämpän, kun mä en oo varmaan, kun mä koskaan nähny sitä. Retron kämpää mä oon myöskin joskus nähnyt. Ja hitto, että tänne on pitkä matka. Täällä on alustavat suunnitelmat, on vissiin materiaali loppunut kesken sitten tai jotain. I don't know, maybe, I don't know, ehkä, kenties. Hitto, se on muuten kaukana, kun miettii. Hetkinen, tää on huijausta, ei täällä portaalia, vai onko? Katsotaan. Tuolla on jokin fortress. Okei, mä en otan riski, mä en lähde tutkimaan kauemmin. Tuo perhemmetinuutten talo on kyllä kaukana. Niin kuin spawnista, kun ottaa huomioon, että se on 8 jaettu ne koordinaatit, niin... Se ei vissi, että yksi blokki vastaa yhtä blokkia täällä netterissä, vai onko? Ei. Niin, voi ei, se... vittu, kästi ampuu. Älä vittu. Kuole sille! Älä kuole sille, terveisin mun hyvät neuvot. Laadukkaat neuvot. Miten... Mä kiipeen vielä tikkata ylös. Haluatko kuulla hyvät neuvot, miten voitat vaikkapa erään Survival Gamesia? No. Voitas. Hyvät neuvot. Pro Master Tip, nämä neuvot ovat auttaneet kaikkia voittajia. 5x5. Tota, missä päin oot? Kohta siellä portalilla. Yo, I'm coming! I see you! Miks oot siellä piilossa? Sille, hey kids, wanna buy some quart and steel, eikö mikä... Mikä mä unohdin ton nimeen, ton työkalu? Flint and steel, kyllä, ei oo quart and steel, vaan flint and steel. God damn it. Tota, onko mulla kana? Onhan mulla kana. Fresh KFC. The best chicken you cannot get in Finland except in Helsinki. Yes. Portaali on toiminnassa. It is working. Lähetään testa yhdessä. Älä vielä mene siihen. Mennään. Ootas. Pystytään me juoksenpäin. Pystytään. Okei, mennään. Ei, wait. And? Me sinne. Me sää oikealle puolelle. Mä en vasemmalle. Okei. Vei vielä. And? Nyt! Kohta me pääsemme näkemään, toimiko tämä meidän suuri työ, suuren tuskanen hien takana ollut portaali. Ja se toimii! Yes. Yes. Testataan vielä toisinpäin. Testataan vielä toisinpäin. Niin totta, se on ihan hyvä pointti. Will it blend? Näköjään toimii. Vittu, miksi mä otin Mä oon vissiin liian läskin, niin sä et oikein tykään, kun mä tulin sun päälle. Tai teleportti sun sisälle. Ai perhana! Hei, jatka, sun käsi on mun mahaa sisällä. What? Minecraftissa pystyy juoksemakin toisen tyypin läpi. Vain Minecraft-logiikka. Joo, mä teen uudestaan se source sinne. Joo. Tuolla on vieläkin tuo Mr. Jallun hieno, kaunis talo tuolla taivaalla leijumassa. Muisto siitä, kun tää servun toinen mappi käynnistettiin. Ensimmäisen päivän muistoja, hashtag mumina. Mutta joo, täällä sokeriruokojakin joku on pistänyt vähän kasvamaan tänne reunoille. Kyllä itse... Ootsä sinä muuten ollut? Mitä? Nää sokeriruokot, ootko pistänyt kasvamaan? Ei, varmaan Ulttis. Niin, Ulttiksen hieno puutalo, joka kerran joku röllässä, että se on tulessa, sitten Ulttis tuli ihan hyvin nopea siinä, ja se oli sille are you serious, guys? Kun se ei oikein ollut tulessa. Sitten kaikki oli silleen, höhöhöhö, trollface, trolled, hashtag MLG 2014, mumina.
Olis kyllä ollut aikamoinen vituutus, jos olisi oikeesti palaa. Sillä hei sun talon tulee, se tulee sanoo, no niin, niinpä näyttääkin olevaa, puolet on ehtinyt palaa. Ja ne, jotka ei ole ehtinyt palaa, on tuolla ylöllä, minne mä en pääse. Sille hashtag, fuck you too, mate, you what mate? You what mate? Joo. Oikein hyvin toimii. Oikea vastaus. Olette voittaneet pisteen. Pisteen mihin? En tiiä. Tuo kanakin on mitään. Reaktioni. Mitä helvettiä. Mä en tiedä. Tuo kanakin kattoo tuolla silleen, mitä helvettiä. Mä en pääse pois täältä, mä jumissa. Päästäkää mut pakoon näitä Glyffin juttuja. Äkkiä, please, äkkiä. Hammastahna ja appelsiinimehu, kun haluatte joutua jonnekin sairaalaan oksentamaan sitä pois, kun haluatte hyvää. Hyi. Arvikas vielä parempi. No? Suurströmming jäätelö, hyi perhana. Onko se muuten kuulosti, mikä oli se islantilaisten se oma versio siitä? Joo, mikä se oli ihan haikala. Joo, koska siis Suurströmminghän on siis ruottalainen sesonkituote, se on niinku märääntynyt tässä hapan silakkaa purkissa, joka... No, jos olette katsonut vaikka tyyli ihmisten videota, jotka on tehnyt niitä haasteita, että ne ei pysty tyyliin... Jotka yrittää syödä sitä, mutta ne oksentaa, kun ne haistaa sitä, niin Suurströmming on niinku märääntynyttä hapan haita, tai jotain sen kaltaista, märääntynyttä haita kuutioina, tai sen kaltaista iljettävää ruokaa, mitä en käsitä, mitä jotkut pystyy syömään. Hyi. Se on niin paha. Mä en voi sanoa mausta mitään, mutta eikö se ole aika selvä, kun ihmiset oksentaa pelkästään hajusta, että se tuskin on mitään liian herkkua. Ei. Hyi. Söin äsken. Söin äsken. Hyi. Oliko tää talon kysymys on mitä? Pizza. Ei ollut onneksi Suurströmmin pizza. Vähän hapasilakkaa, märäntynyt hapasilakkaa sen pizzan täytteeksi. Ei, kiitos. Sille hyi perhana. Okei, mulla alkaa kuvottamaan, kun mä alkoin puhumaan ja kuvittelemaan tuo asia. God fucking damn it! Hyi. Mut joo, hei, me ei päästy vissiin tässäkään videossa tätä taloa vielä rakentelemaan eteenpäin, koska kaikki muut asiat, joo, meikälän tosiaan joutuu lopettelemaan tämän videon taas tähän. Tällä kertaa, joten kuten tavalliset, jos te piditte tästä videosta, muistakaa tykätä tästä, jättäkää sitä kommenttia alas. Ja mä haluan tähän väliin vielä sanoa, että ihmiset on joskus sanonut, että mä puhun liian nopea tässä lopussa, joten mä yritän tällä kertaa olla vähän hitaampi. Okei. Ja ennen kaikkea, jos ette ole vielä sitä tehneet, muistakaa tilata tämä kanava. Mutta hei, pidemmittä puhetta, se on Glyffi, moro!